Hei, tervetuloa minä asiakaspalvelijana verkkokurssin pariin. Kaupan ala työllistää kaiken ikäisiä ihmisiä, joita yhdistää työskenteleminen asiakaspalvelun parissa. Tämä kurssi selventää sinulle niitä osaamistarpeita, joita taitavalta asiakaspalvelijalta vaaditaan. Saat vinkkejä hyvän asiakaspalvelun ominaisuuksista, asenteesta ja olemuksesta. Opit myös asioita, jotka saattavat olla hyödyksi haastavissa palvelutilanteissa. Erinomainen asiakaspalvelu auttaa yritystä menestymään kilpailijoitaan paremmin. Onneksi olkoon, olet valinnut tärkeän ammatin. Tässä osiossa saat tietoa hyvän asiakaspalvelijan osaamiseen liittyvistä asioista. Jotta yritys erottuisi edukseen kilpailijoistaan, sen tulee huolehtia siitä, että jokainen sen palveluksessa työskentelevä ihminen on saanut riittävästi tietoa yrityksen toimintatavoista sekä tuotteista ja palveluista, joita se asiakkailleen myy. Osaava henkilöstö on yritykselle paras mahdollinen käyntikortti. Yrityksen käyttämien kilpailukeinojen yhdistelmää kutsutaan markkinointimiksiksi. Mitä houkuttelevamman kokonaisuuden yritys eri kilpailukeinoistaan tuottaa, sitä paremmin se pärjää kilpailussa muita vastaan. Vaikka yritys myisi laadukkaita tuotteita markkinoiden parhaaseen hintaan, osaisi houkutella asiakkaitaan erittäin vetoavalla mainonnalla, ja se olisi vielä helposti saavutettavissakin. Se voi pettää asiakkaidensa odotukset osaamattoman ja epäkohteliaan asiakaspalvelun vuoksi. Hyvä asiakaspalvelija ymmärtää oman roolinsa työnantajansa menestymisen edesauttajana. Hän ymmärtää tyytyväisen asiakkaan merkityksen yritykselle ja haluaa omilla toimillaan edistää asiakasuskollisuutta ja pitkäikäisiä asiakkuuksia. Hän on oppinut ajankäytön tehokkuuden merkityksen, mutta toimii aina niin, että asiakkaalle ei synny hätiköity tai hutiloiden tehty käsitys palvelutilanteesta. Sisäisellä asiakaspalvelulla tarkoitetaan yrityksen muille työntekijöille tuotettavia palvelutapahtumia. Työntekijät auttavat toinen toistaan